sulle ne kaikki jo. Joo. Oliko tänään se? Joo, tänään. Joo, meillä on uutta hommia. Mennään hei tonne. Janne Lampi, Ivo Rovi. Kutsuitte meidät tänne uudestaan. Miksi? No joo, mulla on vähän vaivaa sitä viime käynnistä, että kun olin nukkunut 9 tuntia remmunta, niin siis jotenkin ihan sumussa päivän ollut. Ja mä ajattelin vähän niin kuin selventää sitä ja tavallaan sitä kilven kiilotusta, että tai itse asiassa sen kilvessä mitään kiilotettavaa, kun meillä kaikki on hyvin, mutta lähinnä sitä varten. Teillä on muutto veneellä. Juu, se oikeastaan on sitä samaa jatkumoa, kun alkaa kaukolat jäämään liian pieneksi, niin oikeastaan niin kuin divarista SM-liigaa on vaihdetta, se oikeastaan NHL:hän tässä alkaa jo olenkin, niin tämä on ihan luonnollinen muuta, mennään vähän isompiin paikkoihin, niin Ato sitten muuten on varovainen, tämä maksaa enemmän kuin kuukausipalkka. Semmoinen hallittu hyppy ja askel taas niin kuin tulevaan menestykseen. Onko muutto vaikuttanut työilmapiiriin? No ei meillä ainakaan heikentävästi, että meillä edelleen työntekijän vaihtuvuus on nolla ja päinvastoin se on enemmän niin kuin tuntuu, että me ollaan enemmän niin kuin hitsauduttu yhteen, niin tuntuu sitä, että se on meidän se niin kuin tekemisen rytmi ja se syke, niin se on samaa rytmiä, niin tämä on oikein hyvä. Että tästä tulee hyvä. Sohvaa nyt jotain. Se on sohvaan kunnossa, mutta tää ei vissi henkitä. Pahoittelen, sen verran on väärässä, että kyllä meillä itse asiassa yksi työntekijä on vaihtunut ja mutta sekin oli hyvässä hengessä. Me siinä sitten erottiin ja hän meni sitten uusiin haasteisiin ja eikä siihen meillä jäänyt oikeastaan mitään, ei ole hard feelings eikä mitään hampaankoloa jäänyt, että eteenpäin. Kiitos Janne haastattelusta. Olisiko mahdollista päästä käymään uusilla toimitiloilla? Ilman muuta. Ylpeydellä sen näytän teille kyllä toki, että siihen mun valtakuntani tai meidän ja valtakunta, mutta se missä menestystä tehdään, niin tämän päästään tätä kautta, niin mennään taas. Tuo meidän porukka on kyllä mahtava. Haluan sitten nykypäivän yhdistää muuttoa ja ei muuttoautoja eikä mitään, niin kuvastaa sitä meidän henkeä. Hyvät tytöt! Lähdään konttorilla! Teillä on ilmeisesti isot avajaiset tulossa. Ei, jätkät tulee katsomaan peliä, siis jopa Tepsi olisi tänään. Tuossa on iso ruutu, Jennellekin, niin tulee hyvä ilta. Mutta entä työntekijät? Palkitseminen. Iso urakka ollut. Maanantaina on työhön 08. Kyllähän siellä kerkee, porukka näkee tilat ja kaikki.